No niin, tässä on Raimon viimeisen innovaatio, eli aurinkolämpöön perustuva lämmön keräin. Tämähän on, paketti on hyvin yksinkertainen viritys puuraamiin laitettu pohjalle tämmönen eriste. Sen päälle on laitettu tällainen tumma metalli säleikkö tai reikälevy. Tämän päälle pistetään vielä tämmönen, mikä toi nyt sitten onkaan, toi kennolevy. Ja toimintaperiaate on hyvin yksinkertainen. Täältä alapuolelle jonne tulee reikälevy. Vielä loppuvaiheessa liimataan kiinni ruuella. Elikkä kylmä ilma tulee täältä sisälle. Täältä paistaa aurinko, lämmittää nämä levyt, jolloin lämmin kylmä ilma kulkee tämän reikälevyykön läpi koko tänne yläosaan. Ja tänne yläosaan laitetaan reikä. Siihen laitetaan aurinkokenno käyttöinen puhallin, joka imee sen alhaalta tulevan kylmän ilman tämän lämpimän kennoston läpi ja puhaltaa sen sitten lopuksi tuolta lämmittämään sisäilmaa. Semmonen homma tuli tässä tehtyä tänä päivänä.